Tervetuloa Urbaanielämää kanavalle ja Mun tie -sarjan pariin. Kuten aikaisempinakin viikkoina, täällä pyrimme perehtymään asioihin sillä tavalla, että ajattelemme myös boksi ulkopuolella ja ulkopuolelta ja yritämme päästä niiden omien kupliemme ulkopuolelle niin, että saamme mahdollisimman kattavan kannan siihen, että mitä oikeastaan onkaan tapahtumassa. Ja kuten aikaisemmillakin kerroilla, niin ajankohtaisesta aiheesta on kyse. Ja kuten aikaisemmillakin kerroilla, meillä on myös muita keskustelijoita täällä. Lauri. Janne. Ja minä olen tosiaan Jussi. Meillä on uusi henkisyydestä puhe tällä kerralla. Te olette hiukan enemmänkin lukeneet siitä, niin mikäs on teidän fiilis, koska se uusi henkisyys on ollut sekä Facebook-kautta luettavissa siihen liittyviä juttuja, ja myös Helsingin Sanomat on asiaa sillä lailla kopautellut. Lauri, ole hyvä. Jaa, mä. Niin, no tota, se oli, musta tuntuu, että se oli ilmiönä vähän semmoinen, että siitä oli vaikea saada ihan täyttä otetta jotenkin, mutta joskus vuosia sitten puhuttiin tällaisesta supermarket-hengellisyydestä, niin se muistutti vähän ehkä myös semmoista, että tavallaan niin kuin nähtiin se, että ei ole yhtä oikein, tai ajateltiin, että ei ole yhtä oikeaa uskontoa, vaan kaikki uskonnot viittaa johonkin pyhyyteen, johonkin kaiken takana olevaa syvempää todellisuutta, ja sen takia voidaan ottaa vähän niin kuin sieltä täältä omaan hengelliseen elämään asioita, mitkä tuntuu hyvältä. Tämä on sellainen sekoitus. No tuosta oikeastaan Lauri, jos jatkaa sitä vähän, niin sehän on vähän tämmöinen, kun jokainen voi ottaa omia irtokarkkeja. Et jos sä tykkää tästä, niin ota tämä näin, ja jos sä tykkää tästä, Jussi, niin ota tämä, ja sitten voi tehdä oman mieleisen pussinsa näistä, niin kuin, mistä tykkää hengellisyyden asioista. Ja tavallaan täytyyhän tietenkin sanoa se, että se uushengellisyys varmaan on sen takia mielenkiintoista, että siinä voi oikeasti niin itse määritellä sen, mitä haluaa, että se on hyvin, hyvin vapaata. Että kyllähän meillä kristillisessä uskossa on tiettyjä dogmeja, joihin tavallaan sitoudutaan. Jos katsotaan vaikka apostolista uskontunnustusta, niin kyllähän tavallaan odotetaan, että ihminen niin kuin ottaa ne sen koko oppikokonaisuuden, mitä siinä tarjotaan. Niin kuin syntien anteeksi annettu ruumiin ylösnousemus, iän kaikki, niin elämä uskotaan Jeesukseen, Kristukseen, joka tulee takaisin ja tällainen, niin tavallaan uushenkisyydessä voi ottaa vaikka se yhden osan kristinuskoa tosta, sitten voi ottaa hindulaisuudesta jotain, sitten voi ottaa jostakin luonnonuskonnosta, vaikka jostakin saamelaisuudesta jotain ja tehdä semmoisen oman irtokarkkikohtailin. Vaikka käytin tämmöisiä irtokarkkeja niin kuin konkreettisena havainnollisuusväline, niin se oli vaan havainnollistamisväline, ei halventamisväline. Kyllä, irtokarkkeja ei saa halventaa. Ei. Mistä sanoisitte, mistä se juontaa juurensa, mistä johtuu tällainen ajattelutapa, että on mahdollisuus koota oma irtokarkkipussi? Mä sanoisin, että se johtuu ihan meistä ihmisistä itsestämme. Siis eihän tämä uushenkisyys, tämmöinen New Age, niin se New Age-termi on käytetty jo 1600-luvulta. Ihmisillä on ollut varmaan aina tarvetta koota omaa hengellisyyttä tavallaan, no jos miettii ihan Moosesta, tai Mooseksen kertomuksesta tätä kultaista sonnia, niin kyllähän sielläkin lähdettiin palvomaan kulta, niin kun lähdettiin rakentamaan, otettiin vähän, kyllähän juutalaisuus, kristinusko on aina käynyt vähän rajapintaa, että tavallaan onko joku juutalaisuuden juttu, niin onko se lainausta jostakin muusta, että kyllähän tavallaan tämmöinen synkretismi, kun on oikea termi tälle näin, niin aina lainattu ja kyllähän aina on vähän uskonnot sekoittuneet. Se, että on tämmöinen hyvin vapaa valinta ja rohkeasti tuodaan ehkä sitä esille, niin se voi olla ehkä tämmöinen vähän uudemman ajan ilmiö, kun uskalletaan rohkeasti irtisanoutua kirkon dogmeista. Sitten on tullut tämmöistä vastareaktiota. Joskus aikaisemmin kristinusko oli se vastareaktio sille synkretistiselle niin kuin hellenistiselle kulttuurille.
ehkä se on, ehkä sillä on niinku juurensa myös siellä 60-70-luvun vastakulttuurissa, eli vastustettiin vahvasti kaikkea tämmöistä niinku ylhäältä päin tulevaa ja vanhemmilta perittyä kristinuskoa ja kaikkea tämmöistä. Ja varmaan se niinku tosi hyvin sopii yhteen myös nykyajan tämmöisen niinku yksilökeskeisen ajattelun kanssa, että kaikki keskittyy minuun yksilönä ja tavallaan sen kautta minä itse valitsen se, mikä minua miellyttää. No ei, jos jatkaa tätä irtokarkkivertausta, niin onhan se paljon helpompaa itse määritellä, mitkä irtokarkit sä otat, kuin se, että sulla on se valmis pussi. Mm. Ota lauantai-pussi, ota tai jätä. Siellä voi olla salmiakkia jo. No niin. Sä irtokarkissa voit itse jättää ne salmiakit pois. Kyllä. Tuleekohan tässä semmoinen aaltoliike, koska sattumalta luen parhaillaan kansojen historiasarjaa, missä siis käydään käytännössä koko ihmiskunnan historia suurin piirtein läpi. Ja on nyt siellä 1700-1800-luvulla, milloin on tämä yksinvaltiuden aika päättynyt ja alkaa tulla näitä Ranskan vallankumouksia ja irtaudutaan sellaista kuningas- tai itsevaltias keskeisestä ajattelusta ja siirrytään tämmöiseen, haetaan demokratiaa ja haetaan sitä, että kaikki saa olla mukana siinä päätöksenteossa. Ja sitten kun sitä on menty riittävän pitkälle, niin sitten me huomataan, että me puhutaan vanhoista hyvistä ajoista sillä tavalla, että silloin vanhaa hyvää aikaa ei ollut mitään, vaikka 50, 60, 70, no 180 vuotta sitten ei ollut semmoista samanlaista synkretismiä tai samanlaista New Age-liikehdintää kuin tällä hetkellä, niin huomataan, että ollaan ainakin uskonnossa me oltu, uskonnon suhteen oltu tämmöisiä konservatiivisempia. Nyt ollaan taas menty tämmöiseen irtokarkki, supermarket-uskonnollisuuteen, niin ollaankohan me menossa jossain vaiheessa takaisinpäin sitten sellaiseen kokonaisiin karkkipusseihin? Tähän täytyy sanoa tämmöisenä kirkkohistorioitsijana näkökulman, että kyllähän vielä 1800-luvulla, jopa 1900-luvun alussakin, niin kuin Karjalassa, on hyvin vahvana eli niin kuin kansanuskonnot. Siis suomalaiset, jos katsoo suomalaista niin kuin kristinuskon historiaa, niin kansanuskontohan on elänyt hyvin yllättävänkin vahvasti niin kuin yhdessä kristinuskon kanssa. Ja vielä viimeisimpänä, voisiko heittää sanoa, että pakanallisia tapoja on ollut siellä niin kuin Karjalan seuduilla. Tavallaan tässä helposti tulee vähän tämmöistä historian pesua, että me halutaan nähdä ne tietyllä tavalla, että ennen ollaan oltu niin vahvasti yhdessä ja kaikki samaa mieltä, mutta kyllä niin kuin, jos miettii Lönnruuttia, sehän kävi keräilemässä näitä Kalevala-storeja. Kyllähän ne on vahvasti eläneet siellä Kainuussa ja Karjalassa päin. Mistäs muualtakaan se olisi saanut näitä taruja ja runoja kerättyä? Ja sitten siinä on kuitenkin niissä kertomuksissa selkeästi viitettä, että mihin ajankohtaan ne kuuluu, ne kertomukset. Se Marja ja Puolukka sieltä Kalevalan lopusta, niin ollaan selkeästi esikristillisissä tarinoissa. Se on ihan totta, että ei ehkä olla oltu niin yhtä mieltä kuin mitä helposti tulee nykyajasta taaksepäin katsoen mieleen. Tulee mieleen myös just se, että kyllähän yksi kristinuskon voittokulun salaisuus historiassa on ollut se, että on tavallaan niin kuin otettu pakanallisia perinteitä ja uskomuksia ja tavallaan sulautettu ne siihen kristinuskoon. Että vaikka niin kuin joulun juhlimisen ajankohta, niin aloitettiin niin kuin pakanallisesta juhlasta ja kristillistettiin se. Tuostakin voi olla montaa mieltä, että onko se pakanallisen vai millä päin voidaan jutella joku toinen kerta siitä. Mutta kyllähän se niin kuin kristinusko on, jos katsoo esimerkiksi minkälaisia Jeesus-kuvia on ympäri maailmaa, niin kuin ihan tämmöisiä kuvia, miten kuvaa, että toisissa maissa on mustaa Jeesusta ja toisissa on latinankirja. Kuten Lauri sanoi, niin miettii tätä niin kuin kuolleiden muistopäivää. Esimerkiksi meillä oli vähän aikaisemmin Halloween, niin sekin on yhdistetty sieltä kaikkien pyhien päivästä ja sitten vähän tämmöistä kelttiläistä mytologiaa. Mietitään Meksikoa, sielläkin on tämä kuolleiden päivä ja kirkko on hyvin vahvasti osallisena tällaisen, niin kuin, mitä siellä on, tämmöiset luurangot ja muut. Tässä ollaankin
No ei mennäkään ihan vielä kirkon vastaukseen tähän, vaan pysytään hetken aikaa vielä tässä uushenkisyydessä ja sen muodoissa. Te luitte molemmat sen Helsingin Sanomien jutun siitä sukupuolen tutkimuksen laitoksen taikasuolasta. Avatkaa hiukan sitä, että mikä oli sen jutun sisältö. Vasta. No jos oikein ymmärsin, niin Opo Akademissa sukupuolen tutkimuksen laitoksella niin on ollut jotain henkilöristiriitoja tai tämmöistä näin. Ja siellä oli sitten suolakiveä tuotu vähän niin kuin tuomaan ilmeisesti positiivisempaa energiaa tähän tilaan, että se luo sitä, että siinä oli varmaan huumorin mieltäkin mukana, että siinä oli, ja siitähän nousi vähän kohua, että yliopisto, jossa kumminkin ajatellaan, että se on kumminkin siinä mielessä sekulaari, ehkä tietyllä tapaa jopa ateistinenkin joidenkin mielestä, niin sinne sovi tällaiset niin kuin uskomushoidot, jotka muuten on aika paljonkin ihmiset yllättävän paljon kumminkin viihtyy uskomushoitojen parissa, jos katsoo, niin kyllähän kaikkia tämmöisiä niin kuin Norjan kruunun prinsessa, mikä se oli tämä? Martha Louise. Martha Louise on enkeli, mikä se oli? Enkeli. Enkelikoulu. Enkelikoulua ja on yksisarvisterapiaa ja jos menee esimerkiksi tuonne kirjakauppaan, menee uskontohyllylle, niin siellä on kaikenlaisia unenselityskirjoja ja siellä löytyy tarotkortteja ja kaikkea muuta. Että kyllähän tätä niin kuin tässä ympärillä on, mutta se, että se tuodaan akateemiseen maailmaan, niin se ehkä nostatti sen takia kohua. Mm. Se on jännä, että välillä nämä niin kuin yhdistyy niin kuin tämmöiseen niin kuin nykyaikaiseen hyvinvointiajatteluun ja tämmöiseen luodaan positiivisia mielikuvia. Että aina ihmiset ehkä mielekkää, että ollaan niin jonkinnäköisen niin kuin uskonnollisen materiaalin äärellä. Että mä en ehkä lukenut sitä suolakivijuttua, mutta jos siinäkin on ollut tavoitteena luoda tämmöisiä positiivisia mielikuvia ja tämmöistä, mikä siinä olikaan, niin onko se nyt siitä uskonnollista vai ei? No tähän liittyy oikeastaan kysymys siitä, että näettekö te, että ihmisellä on selkeästi kaipuu johonkin pyhään. Siis johonkin itseään suurempaa, sanotaan näin, koska nythän on pitkä aikaa puhuttu siitä, että ehkä kirkon jäsenmäärä on laskussa, kastettujen määrä on laskussa, niin jos ei enää kuunnella sitä, mitä kirkko sanoo, niin tuleeko silloin tyhjö, joka täyttyy? Vai onko se vaan ollut ikään kuin ylimääräistä tai semmoista määrittelemätöntä se ala, minkä kirkko on täyttänyt. Et tuleeko kirkon ja kristinuskon pois jäädessä tyhjiä, joka täyttyy tällaisella pyhyyden etsinnällä tavalla tai toisella? Onhan se tavallaan jo täyttynytkin. Siis sitä, että jos miettii, että äiti Amman vierailee Suomessa ja siellä käy jopa 10 000 ihmistä hakemassa halauksen, niin kun ajatellaan, että että hänen halauksessaan on jotain sitä, jota varten kannattaa jonottaa, odottaa. Kyllähän jokainen meistä osaa halata. Ja tavallaan, että onko siinä äiti Ammanin halauksessa sitten jotain spesiaalia, onko siinä äiti Ammanin niin kuin jotain lisää. Sitä, että eihän uushenkisyyteen välttämättä kuulu usko korkeampaan voimaan välttämättä mihinkään Jumalaan, vaan se voi olla jotenkin semmoista, että halutaan ehkä, että on se toinenkin puoli olemassa kuin tämä näkyvä todellisuus. Ja sen kanssa ehkä koittaa löytää jotain yhteyttä tai se uushenkisyyteen. Se on niin kirjava. Se on niin kuin meni sinne karkkihylle, että siellä on niin monenlaista valinnanvaraa, että että ei tehnyt väkivaltaa itse termille, niin se on vaan niin laaja kirjo, mitä se sisältää, että ei lähdetä liiaksi stereotypisoimaankaan sitä sitten, että kun se on vähän niin kuin, että voi niin vapaasti itse jopa määritellä, mutta tietenkin siinä varmasti ne tietyt reunaehdot on, että se voidaan uskonto sosiologisesti määritellä sitten
uushenkisyydeksi. Mulle jäi semmoinen kuva, että siinä tavoitellaan jotain niin kuin aitoa kokemusta tai tämmöistä jotain niin kuin perimmäistä todellisuutta. Se ei välttämättä ole mikään jumalaoleto tai tämmöinen, mutta jotain semmoista aitouden kokemusta, että tämä on nyt tärkeää, tämä vastaa johonkin perimmäiseen kysymykseen, mikä on elämässä tärkeää. Semmoisia kokemuksia niin kuin haetaan tavoitellaan. Ja kyllähän siinä niin kuin luki sitä yhtäkin tutkimusta, niin kyllähän siinä niin kuin todettiin, että näillä vähän niin kuin synkretisoi sitten myös tämmöisen UFO-tutkimuksen. Sitten tulee helposti myös salaliittoteoriat. Siinä todettiin, että eräskin tämmöinen uushenkisyyden ihminen ajatteli, että esimerkiksi Andreas Breivikin koulusurmat ja kaikki, niin ne on joku eliitin johtamaa niin kuin salaliittoa. Että kyllähän niissä tietyllä tavalla liittyy tämmöinen esoteerinenkin ulottuvuus, että meille ei kaikkia sitä kerrota, että ja se löytyy jostakin salaisuus. No jos miettii joku vapaa muurariuskin, niin onko se uushenkisyyttä esimerkiksi? Siinähän yhdistellään hyvin paljon tällaista ja luodaan tällaista vähän mystistä kulttia. Mä tartun, hyppään hiukan taaksepäin. Sanoit, Janne, että kaikki meistä osaa halata, mutta loppujen lopuksi, osaako kaikki meistä halata? Siis siinä mielessä, että mä olin viikonloppuna Matanökyis-festareilla ja semmoinen, mitä, no siitä on muutama vuosi, kun mä oon viimeksi ollut siellä, mutta se, minkä mä huomasin, niin siellä oli nuoria valkoisissa paidoissa ja sitten siellä luki paidoissa, että halaa minua ja sitten siihen sai laittaa nimensä ilmeisesti sen jälkeen, kun oli halaamassa käynyt. Niin tällainen, onko uushenkisyys ja esimerkiksi tämmöiset halausjonot löytäneet jotain sellaista, mihin me suomalaiset ei olla automaattisesti löydetty niinku tarjontaa? Osataanko me halata, osataanko me kohdata sillä tavalla, kuin nämä halijonottajat haluavat? Mä veikkaan, että varmasti ulkomaalainen henkilö, joka tulee suomalaiseen kulttuuriin, niin onhan se aina, me ollaan niin homogeeninen kansa. Jos miettii jotain romantsatsiakin, niin sehän on Saksasta tullut ja puhuu toisella tavalla, niin sehän on vähän karismaattisemmalta tuntuu kuin tämmöinen perus jäyhä, luterilainen, niin kyllähän äiti Amanelkin on varmasti semmoista tietynlaista ulkomaalaisen tuomaa karismaa tähän meidän suomalaiseen jäyhään niin kuin maaperään. Että, ja eihän se halaa, suomalaiset, nehän on hyvin viralliset, käteillään tällä ja näin, ja kättelystähän tuntee, että onko niin kuin asiallinen, että sehän on häpeällistä, jos se kunnolla käteillä. Mutta kyllähän meilläkin niin kuin nuoret mietitään rippileirejä, niin siellä on niin kuin halipiiri aina illan päätteeksi, kun ollaan siunattu toinen toisemme ja sitten sanotaan vielä halaten hyvää yötä ja Jeesus myötä tai jotain muuta. Ja kyllähän niin kuin, ehkä se on vähän sukupolvikysymyskin. Se voi olla. Koska jos uushenkisyys on tämmöinen uusi juttu, nuoremman sukupolven juttu, niin se, ne samat, mitkä houkuttaa ja kiehtoo nuorempaa sukupolvea tämmöisissä halijonoissa ynnä muussa, niin ne samat saattaa ollakin niitä, jotka sitten taas työntää osaa vanhemmasta sukupolvesta poispäin. Mutta toisaalta mietitään taas, että jos se uushenkisyys oli kasvussa 60-70-luvulla, niin silloin ne henkilöt on syntynyt joskus 40-50-luvulta, jotka on nykypäivän näitä baby-boomereita. Sitten on vaan OK-boomer. No itse tulee mieleen tuosta 60-70-luvulta se filosofinen näkökanta tai ajatus, että niin kuin jompikumpi sanoikin, että minkään ei pitää näkökannan tai totuuden ei pitäisi olla ikään kuin minkään toisen totuuden tai näkökannan yläpuolella, vaan että kaikki on niin kuin sama-arvoisia, kaikki on sitä yhtä ja samaa. Et silloin, kun ei ole mitään ehdotonta totuutta, niin se antaa mun mielestä
sellaisen hyvän kasvupohjan tällaiselle uushenkisyydelle ja sille irtokarkkiuskonnollisuudelle. Että ei ole mitään sellaista ehdotonta karkkipussia, mitä pitäisi kokonaisuudessaan ottaa. Ja jos se 60-luvulla tätä dekonstruktionismia on lähdetty lyömään läpi, niin se, että joku lyö läpi suurelle yleisölle, niin ei kaikki 60-lukulaiset välttämättä ole silloin vielä tarttunut siihen, mutta kun sitä on mediassa päästy myllyttämään vuodesta ja nyt jo vuosikymmenestä toiseen, niin minä luulen, että se alkaa nyt olemaan tietyssä mielessä lopullisesti lyömässä itsensä. Sanoit, että just että on lyömässä niin kuin läpi, ja kyllä mä näen, että tässä on vähän sama juttu, että kirkko voi katsoa ehkä tietyllä mielessä myös taas peiliin tässä tilanteessa. Vähän sama asia kuin saatanan palvonnankin saapuminen Suomeen, koska mä oon lukenut vanhoja kirkon tutkimuskeskuksen julkaisuja, joissa sanotaan, että uushenkisyys on tulossa, se on tulossa, se on tulossa. Tavallaan, onkohan kirkko puhunut vähän enemmän New Ageista ja uushenkisyydestä, tavallaan jopa vähän varoitellutkin sen vaaroista enemmän kuin sitten se todellinen kaikupohja, että tavallaan se on tuonut noiden varoitusten ja kieltojen ja tällaisen näin kautta sitä jopa houkuttelevammaksi vaihtoehdoksi, jopa ihmisten enemmän tietoisuuteen. Vähän sama asia kuin sanotaan siitä, että kirkko alkoi silloin 90-luvulla enemmän varoittamaan saatanan palvosta, ja ei sitä niin kuin sinänsä tunnettu suomalaisessa kontekstista juuri ollenkaan, mutta se kun kirkko alkoi varoittelemaan sitä, että mikäs juttu tähän onkaan. Ja kyllä me tiedetään, että sen jälkeen, että ikävä kyllä on saatananpalvontaa ilmentynyt Suomessa hyvin raalla ja väkivaltaisellakin tavalla. Tämä oli vain tämmöinen oma huomio, että miten te näette? Hyvä kysymys, hyvä pointti. Mä täytyy sanoa, että mun semmoinen kirkkohistoriallinen suuntautuminen se suuntautuminen ei ole kovin vahvaa. Mä melkein joudun luottaa tuossa sun näkemykseen ja sun mielipiteeseen. Että se voi osittain olla, mutta jotenkin tämä uushenkisyys ja sen kasvu tuntuu myös sellaiselta maailmanlaajuiselta ilmiöltä. Et mä en pelkästään pistäisi sitä kirkon piikkiin, mutta ehkä siirtäisin tota sun ajatusta siihen, että kirkon ei välttämättä tarvitse katsoa peiliin siinä, että ollaan varoteltu liikaa tai tuotu asiaa näkyväksi, vaan ennemminkin siitä, että kun siitä on varoteltu niin pitkään, niin olisi voinut tarttua just niihin positiivisiin puoliin, mitä Lauri toit. Että samalla tavalla kuin eri kansallisuuksien tai eri heimojen tai eri kulttuurien ominaispiirteitä otettu mukaan kristinuskoon, niin tästä uushenkisyydestäkin varmasti olisi löytynyt jotain, minkä sulauttaa kristinuskoon ilman, että meidän olisi tarvinnut luopua mistään omasta. Sitä on varmaan vähän tehtykin, että kyllähän niin kuin, nyt on tullut kaikennäköisiä meditaatioita ja varmaan kristillistä joogaakin, muistelisin joskus kuulen, että jotain semmoista on joku lanseeraava. Tavallaan otetaan sieltä se, mikä on hyvää, mutta tavoitellaan sillä sitten Kristusta. Joo. Sitä pyhyyttä, mikä meillä on kristinuskossa. Joo, ja siihen on nyt on selkeästi olemassa tämmöisiä, mutta mä hain sitä, että oltaisiko me voitu olla vielä niin kuin enemmän etujunassa siinä. Vielä ennakkoluulottomammin siinä. Joo. Kyllä. Koska sen huomaa, monesti siis on käynyt keskusteluja eri henkilöiden kanssa, että ollaan esimerkiksi tuomittu yksiselitteisesti jooga tai tosi semmoisia vahvoja ennakkoluuloja heitetty siihen suuntaan sen sijaan, että oltaisiin voitu ymmärtää, että mikä liikerata itsessään ei vie pois Jumalasta. Vaan enemmänkin, että jos siihen niihin liikeratoihin pystyttäisiin vastaavasti sisällyttämään joku tämmöinen toiminnallinen rukous esimerkiksi, niin sehän olisi paljon enemmän vahvuus kuin heikkous. Kyllähän jos miettii esimerkiksi tuota rukoushelmiä,
Niin niissähän on tämmönen, kun olen yli 10 vuotta sitten tutustunut niihin, niin onhan niissä tämmönen vähän niin kuin tällainen vähän mystinen, vähän semmoinen Antoni de Mellomainen, joka oli katolinen jesuittapappi, niin tavallaan vähän semmoinen, vähän tuodaan semmoista tietynlaista itämaista mystiikkaa siihen, joka ehkä voi olla suomalaiseen kontekstiin se vähän yllättävänkin mystistä. Toisethan tykkää niistä rukouselmistä hirveästi, ne auttaa selittämään. Toisille se taas jää ehkä vähän liian ajatukseksi synkretismisestä niin lähestymisestä, että tavallaan sekoitetaanko tässä liian pahasti. Onhan kirkko aina sekoittunut paikalliseen kulttuuriin tietyllä tavalla. Viimeistään siinä vaiheessa alettiin raamattuja kääntämään kansankielellä. Mikä on sinänsä jännä, koska kyllähän kristillisestäkin perinteestä löytyy hyvin vahvasti niin kuin mystiikkaa, jos lähdetään katsomaan. Mm. Jostain syystä ehkä sitten ihmisille kumminkin tämä itämainen mystiikka tuntuu tutummalta ja turvallisemmalta. Se vetää. Mm. Kyllähän katolisen ja ortodoksisen kirkon historiassa on tämmöisiä, jos miettii niin kuin ortodoksisuutta, niin sehän, jos menee ortodoksisen Jumalan palvelukseen, onhan siellä paljon samoja elementtejä kuin meillä, mutta onhan se paljon aistikkaampaa, kokemuksellisempaa, onhan se paljon mystisempää. Siellä on ikoneita, jotka on niitä ikkunoita ikuisuuteen ja tavallaan tällä. Mitäs meillä täällä Väinölän kirkolla? Meillä on tyhjä risti tuolla. Mitäs on Seljen kirkolla? Tyhjä risti. Mitä Länsiporin kirkolla? Siellä on tyhjä risti ja muutama hashtag-merkki siellä. Ne on mainioita ne hashtag-merkki Länsiporin kirkolla. Kannattaa käydä katsomassa. Joo, että tavallaan meillähän on niin paljon riisuttu se pois. Se on tämmöistä niin kuin luterilaisen, myös kun sanon valistuksen jälkeen, tämmöistä hyvin rationaalista. Että kaikki, jos miettii vaikka valistuksen jälkeen, niin puhdasoppisuuden aikakaudella, niin keskiajan kirkoistahan vedettiin valkoisella niin kuin mallilla yli kaikki tällaiset niin kuin keskiaikaan ja vähän mystisyyteen liittävät symbolit, niin raasti peitettiin, että ne on tuommoista turhuutta. Mä olin aikaisemmin tänä vuonna matkalla Puolassa ja siellä oli just vedetty piiloon ne valtava värikkäät seinät. Ne on ihan täynnä maalauksia, ihan siis pylväät ja kaikki nämä. Ja nyt sitä oltiin alettu restauroimaan sit siihen alkuperäiseen asuunsa. Ja se mitä sieltä maalikerroksen alta oli kaivettu, niin se oli tosi, tosi rikkaa ja mielenkiintoisen näköistä. Siinä oli varmasti myös siihen sekoittu historia, siis siihen maalaustyyliin ja ihmisen arki ja hengellisyys ja myös tämmöinen mystisyys, niin se on totta kyllä, että tosi paljon meidän kirkoista on aika paljon tämmöisen ehkä rationalismin värittämää. Hmm. Ja täytyyhän sanoa, että tämmöinen ihmisten kaipuu johonkin mystisyyteen, niin kyllä se tulee populaarikulttuurissakin. 90-luvun suosituimpia TV-sarjoja Salaiset kansiot. Sehän hyvin vahvasti liittyy siihen, että on tavallaan tämmöisiä rajatapauksia. Mennään 80-luvulle parapsykologiasta suosittu elokuva tavallaan Ghostbusters, jossa kanssa on tämmöistä niin kuin vähän mystistä. Kyllä mennään, jos populaarikulttuuriin mennään taaemmas ja taaemmas, niin kyllä sieltä aina löytyy niitä, jotka sitten on koittanut etsiä jotain yhteyttä johonkin vähän mystisempään tai korkeampaan voimaan tai tällaisiin. Että kyllähän niitä, ja miettii vaikka natseja, niin hekin koittivat etsiä tämmöisiä parapsykologisia voimia, joiden kautta sitten saada lisää voimaa armeijalleensa tai jotain. Kyllähän sielläkin oli monenlainen. Tietenkin populaarikulttuurikin on sitä vähän värittänyt, mutta kyllähän sielläkin tehtiin erilaisia rajatietoja. Tutkittiin esimerkiksi eri rotujen tällaisia, että onko niissä eroavaisuuksia tai tällä, että voitiin jossakin kohtaa mennä vähän syvemmällekin hämärin hommiin. Näistä natsien rajatietojutuista on mun mielestä hyvä dokumenttielokuva, se Hellboy. Varmaan olette näin. Dokumenttitarina on erittäin. Lauri tietos naurattiin polvista, Lauri.
Hyvä. Mutta jos siirrytään siihen, mitä kirkko, mitä kaikkea uushenkisyyteen viittaavaa kirkko tällä hetkellä tarjoaa ja onnistuuko siinä tarjonnassaan, niin tuleeko teille, mitkä on semmoisia asioita, jotka siis tällaisessa, jossa on ainakin tuntomerkkejä uushengellisyydestä, niin jotain yhtymäkohtia. Ei tarvitse siis luopua uskossa mistään, mutta yhtymäkohtia tai tuntomerkkejä uushengellisyyteen, niin mitä sellaista kirkko tarjoaa ja seurakunnat tarjoavat? No varmaan Helsingissä voi olla. Tämä on ihan mutu tuntumaa. Mutta kuvittelisin, että Helsinki on sen verran isompi pitäjä, että siellä niin kun olisi jotain kristillistä joukaa tai meditaatio tai mindfulnessia yms tarjolla. Tai että siellä olisi. Ja sitä mitä mä mietin niin ihan konkreettisesti Porissa, niin enpä juuri keksi mitään sellaista, mikä olisi uushenkisyydestä täällä nousevaa. Mä heitän teille, saatte tyrmätä ajatuksen, mutta mä näen esimerkiksi retriittityön, hiljaisuuden retriitit sellaisena, että kun kristillisissä hiljaisuuden retriiteissä hiljennytään Jumala edessä, Jumalan puhuttelu edessä, Jumalan sana edessä, niin se on kuitenkin hiljentymistä sen oman, myös sen oman itsen edessä. Kun taas, niin kuin käytiin tässä läpi, niin uushenkisyys ei välttämättä suuntaa katsetta mihinkään niin kuin ulkopuoliseen, vaan että se saattaa olla myös niin kuin oman itsen, omien asioiden, oman todellisuuden läpikäymistä. Mielestäni tämä on sellainen, missä mä näen yhtymäkohtia. Kyllä, mutta mä en tiedä, saatteko te siitä samasta kiinni? Mä mietin tuota samaa, mutta kun mä en itse koskaan ollut missään retriitissä, niin mä ajattelin, että mä puhun ihan läpi ja päin, että millaista siellä oikeasti on. Mutta sitten, eihän tämäkään taas niin kuin on mikään uusi keksintö, että kyllähän niin kuin kristinusko ensimmäisillä vuosisadoilla erämaa isät vetäytyi sinne aavikolle mietiskelemään ja vetäytymään itseensä ja tutkimaan uskoa. Että tavallaan silläkin on pitkä perinne. Mm. Niin kun mä edes mietin, että mitä uushenkisyys voi tuoda kristinuskoon, kun tuntuu, että kristinuskossa pari tuhatta vuotta ollaan oltu, niin kaikki pyörät on vähän tavallaan niin kuin keksitty. Että aina voidaan, että jos puhutaan vaikka ekoteologiasta, niin mehän löydetään heti yhtymäkohdat luomiskertomus. Tämähän on jo ollut täällä Raamatussa tuhansia vuosia. Tai monia muitakin. Tai puhuttiin sitä mystiikasta, niin niitähän on harjoiteltu jo iät ja ajat, yli tuhat vuotta luostareissa ja tällainen ollaan oltu mystisiä. Että tavallaan tuntuu, että kristinusko on vaan niin vanhakin osaltaan, että kaikenlaisia uudenlaisia asioita tullut, mutta ehkä mikä tässä ajassa tuntuu siltä, että jos nämä uushenkisyysasiat nostaa vähän pintaansa ja missä me ollaan ehkä kirkkona vähän sellaisessa tilanteessa, että ei oikein tiedetä miten toimia, niin on tämmöiset, voisiko sanoa henkivaltaolennot. Mehän kaikki ollaan käyty yliopistopuolella, me ollaan luettu itseämme maistereiksi, me ollaan luettu kasapäin kirjoja, että päästään tähän virkaan. Mutta se, että kun ihmisellä kumminkin on, esimerkiksi he näkevät enkeleitä, he sanovat tällä kahdenkeskeisessä kesällä, että he ovat tavanneet enkeleitä, tai jotkut kokevat, että pahat henget niin kuin vainoavat heitä, tai pahoja, että he näkevät pahoja valtoja, helpostihan mä ajattelin, että mahtaakohan sillä päässä olla ihan kaikki kunnossa, jos se näkee pahoja henkiä tai tällaisia rajatapauksia on. Mutta te molemmat olette eksegeetikkoja, niin nyt mä heitän teille vähän palloa tässä, että miten, kun Raamatussa puhutaan pahoista hengistä ja pahoista valloista, niin miten pitäisi ottaa koppia tällaisesta
hengellisyydestä, tai en tiedä, onko hengellisyydestä, mutta tällaisista henkilöistä, jotka kokee, että pahat henget vainoavat, he tarvitsisivat niin kuin jonkinlaista apua, että onko meidän kirkolla, niin kuin, onko meillä edes oikein annettu kunnon ohjaistustakaan, että kumminkin ihmisillä on tällaisia. Mä luulen, että me sanoisin, että meidän kirkolla, meidän uskolla on itse asiassa varmaan siis maailmanlaajuisestikin hirvittävän hyvä vastaus tohon. Koska kun menee esimerkiksi Aasiaan, menee sellaisille alueille, joissa se henkien pelko ja henkien niin kuin todellisuus on toista luokkaa, niin kristillisillä lähetystyöntekijöillä ja kristillisten järjestöjen työntekijöillä on ollut hirveä vahvuus se, että me ollaan saatu tuoda esille se, että me ollaan kaikkivaltia Jumalan palvelijoita. Niin nyt jos pahojen henkien kokemukset pahoista hengistä tai pahat henget yleistyy Suomessa, niin silloin mun mielestä se vastausta ei tarvi hakea sen kummempaa kuin sieltä niistä Paavalin sanoista, että ei ole mitään nykyistä tai mikään tulevaa, mitä meidän tarvis pelätä, vaan että meillä on, no niin kuin sanoit, niin kaikki on vähän niin kuin keksitty jo, ja sekin löytyy sieltä Raamatusta. Mun mielestä se on erittäin hyvä vastaus tämmöiseen tilanteeseen, mutta sitten kysymys on vaan se, että miten me tajutaan ottaa ne juuri tälle ajalle sopivat asiat ja sopivat perinteet sieltä meidän 2000-vuotiaista historiasta, jotta me pystyttäisiin tarjoamaan niitä parhaalla tavalla myös nykyihmiselle. Mutta näettekö te, että kumminkin niin kuin, miten se nyt sanoisi, että mä vähän editoin tätä kohtaa, sitten mä mietin, miten mä se muotoilen, että se on totta, että siellä lähetystyöntekijöiltä kuulee, että on näitä henkivaltoja ja tällaisia, joiden kanssa sitten käydään painia joissakin tilanteissa. Tietenkin kastehan tuo meille sen, että pahat henget eivät voi ottaa meitä sinänsä valtaa, vaikka ne voi meitä kiusata. Mutta osattaisiko me jotenkin heittomerkeissä brändätä sitä meidän tietotaitoa, että mehän tiedämme, miten pahoja henkiä vastaan voi taistella, koska hyvin paljon maailmassa liikkuu monenlaisia parantajia tai tällaisia näin, joiden ehkä he tarkoittavat hyvää, mutta voi olla, että parantajissakin on niin kirjavaa joukkoa, että tavallaan voisiko kirkko jotenkin brändätä, että hei, mekin tiedetään, miten pahoja henkiä vastaan taistella, vai onko riskinä se, että kirkko alkaisi näyttää tavallisen kansan silmissä liian hulluna tai tyhmänä, kun ne puhuisi pahoista henkivalloista tai tällaisena. Koska ei se ole niin jokaisen arkipäivää kuitenkaan. Vaan onko se sitten, että miten sitä kumminkin tuoda, että meilläkin on sitä tietotaitoa. Ei välttämättä. Koska eihän me puhuta aina kaikille ihmisille samalla tavalla. Ja kun kyseessä on kuitenkin niin mahtava lahja kuin luottamus kaikkivaltiaaseen Jumalaan, jonka voima ylittää kaiken sen ikävän ja kurjan ja katoavan ja pahan, mihin me törmätään tässä maailmassa, niin meillä on siinä vahva valta. Ja mehän voidaan tuoda sillä tavalla esiin, että se Jumalan kaikkivaltius, ei sen ei tarvitse
koskea ainoastaan sitä pahoja henkeä ja keskustelua ja kokemusta pahoista hengistä, vaan se saa olla meidän arjessa sillä tavalla, että me voidaan korostaa Jumalan kaikkivaltiutta, voidaan korostaa Jumalan hyvyyttä, ja silloin siitä sais avun ne, joilla on kokemusta pahoista hengistä, mutta siitä voisi saada avun myös ne, joilla on toisenlaista ongelmaa elämässään. Et jotenkin se Jumalan kaikkivaltiuden esillä pitäminen, kun on kysymyksessä tällaiset esimerkiksi kokemukset pahoista hengistä, niin se voi olla kohdistettu heille, mutta myös muille samaan. Joo, kun tässä miettii just sitä kastetta, niin siinähän mehän siirretään pimeydestä valoon. Siinähän me sanotaan, että niin kuin, tehdään ristinmerkki ja pääset Jeesuksen Kristuksen opetuslapsille, että pääset pois pahan vallasta. En tiedä, kuinka vähän moni mahtaa pysähtyä siinä pysähtymään. Siinähän tapahtuu tietynlainen tämmöinen eksorkismi, että tavallaan niin pelastetaan lapsi Jumalalle sieltä pois pahojen henkien maailmasta. Tietenkään ei sitä varmaan kannata minkään kaste- ja kummiushankkeeseen laittaa pääslogania, että pääset pois perkeleen alta, koska vanhassahan luterilaisesta kastekaavasta kysytään niin kuin kummeilta, että tai se, eihän se niin kuin kummeille sitä se kysymys, kun eihän se pieni vauva osaa vastata, että luovutko perkeleestä, ja vastaan kyllä, luovutko perkeleestä ja kaikista hänen tehtävänsä, vaan sieltä niin kuin ristinmerkkiä tehdään ja pääset pois synnin, kuoleman ja pahan vallasta. Että kyllähän meillähän uskotaan, että pahoja valtoja on olemassa. Uskotaan, mutta se, miten me tuodaan se esille. Et jos me lähdetään just korostamaan kummiushankkeen niin ykkösloganina, että pääset pois perkeleen vallasta, niin se ei välttämättä tuo mitään kauhean positiivista mielikuvaa. Mutta sellainen erinomainen valtti, mikä kristinusko tosiaan on, verrattuna sekä uushenkisyyteen että ihan sanotaan, että muihinkin suuriin uskontoihin, on se, että meillä on se luottamus rakastavaa ja kaikkivaltiaaseen Jumalaa, johon luottamalla ei tarvi enää mitään taikakaluja tai muuta, jotka suojelis meitä pahoilta hengiltä. Meillä ei tarvi olla sellaista semmoista sinistä silmäkorua, mitä Turkissa tai muista maista tarvii ostaa, jotta paha silmä tai paha henki ei saisi meissä valtaa, vaan meillä on mun mielestä hirveän hyvä valttikortti siinä, että Jumala on kaiken yläpuolella, ja jos me olemme Jumalan kanssa samalla puolella, niin silloin meillä ei varsinaisesti ole mitään massiivista pelättävää. Mikä on teidän ajatus tosta, että onko se näin vai klikkaako joku vastaan tuossa? Mitä ajatusta? Lenkko ihan tyhjä. Joo. Toi, no ehkä sitten, jos itse mietin, niin se ei tavallaan miettii tätä tällaisen otetaan pienentämään, eli tämä on pikku eikä. Eli sä kysyt sitä, että klikkaako jotain. Niin se, että ootteko samaa mieltä vai että ootteko samaa mieltä siitä, että onko kristinusko niin ainutlaatuinen tämän kysymyksen kanssa, ja onko se semmoinen kärki, johon uushenkisyyden on vaikea vastata? Niin, no tuo jo siinä mielessä tietenkin jokainen uskonto varmaan näkee, että heidän jumalansa, jumaliensa, niin ovat ylivertaisia. Kyllähän sitä Baalinkin palvojat, jos mietitään vanhan testamentin tilannetta, Elia ja Baalin palvelijat, niin kyllähän jokainen uskoo, että heille on se oikea
oikea ja paras Jumala. Ja toi, kun sanoit, että ei tarvita mitään taikakalluja, niin eihän me tarvita mitään muuta kuin Jeesus Kristus oikeastaan, joka tavallaan se Kristuksen sovitustyö ja se, että luotetaan justiinsa siihen, niin muissa uskonnoissa ehkä täytyy suorittaa kumminkin jotain. Ehkä mä lähtisin tältä pohjalta katsomaan, niin muissa pohjoissa täytyy itse tehdä jotain niin kuin sen pelastuksen eteen. Meillä taas kaikki on jo valmiina, se on täytetty, se on niin kuin ristillä sovitettu meidän puolestamme. Tavallaan voisiko sanoa, että kristinusko antaa aika tämmöisen helponkin lähestymistavan siinä mielessä, että ei mun tarvi mitään tehdä. Kaikki on jo valmiina. Tule vaan tänne Jumalan syleiltäväksi seurakunnan yhteyteen ja tällä näin tavallaan. Ehkä tällaisella lähestymistavalla näkisin. Tietenkin tässä tulee sekin kysymys, että tämmöisestä yleisestä ja erityisestä ilmoituksesta, että ajatellaan, että on yleinen ilmoitus, Jumala ilmoittaa itsensä yleisesti, että kaikissa uskonnoissa on jonkinlainen pilkahdus ehkä siitä, että me olemme hengellisiä, me ihmiset hengellisiä olentoja. Ja sitten taas erityinen ilmoitus me ajatellemme kristinuskossa, että on tietenkin Jeesus Kristus. Että tavallaan varmaan, jos täällä yleisen ilmoituksen kautta haluaa lähteä liikkeelle, niin voi nähdä, että uushenkisyydessä ja muissakin uskonnoissa, niin Jumala on antanut ihmisille tämän spirituaaliteettisen ulottuvuuden, että on se usko, luottamus tai jonkinlainen yhteys korkeampaan voimaan. Ja me erityisessä ilmoituksessa tuodaan, että se on tämä kolmiyhteinen Jumala. Onkohan kristinusko sitten joillekin niin kuin liian helppo? Että tavallaan, että jotkut sitten haluaakin tavallaan ottaa sen oman kohtalonsa omiin käsiin ja tehdä jotain ja suorittaa. Että ei olekaan helppoa tavallaan nöyrtyä oman voimattomuutensa edessä ja heittäytyä siihen Jumalan rakkauteen, vaan halutaan tehdä jotain. No kyllähän se on just se vähän niin kuin se kohetinkin, että suostummeko me nöyrtymään, olemaan nöyriä Jumalan edessä. Koska ihmisillä on hyvin helposti se ylpeys, että kyllähän minä pärjään tässä asiassa. Tai tavallaan, jos mietitään vaikka tietyt Hollywoodin julkikset ovat hurahtaneet tähän skientologiaan, Tom Cruise ja John Travolta, niin sielläkin koitetaan päästä aina seuraavalle niin kuin asteelle. Tai sitten myös vapaamuurari, jos sielläkin koitetaan aina yletä. Että tavallaan, mitäs meillä kristityillä sanotaan? Me pitäisi alentua, me pitäisi olla toistemme palvelijoita. Ei täällä haeta, niin kuin, että vaikka jonkun virka voi olla piispa, mutta sekin on tavallaan semmoinen palvelijan virka. Ei se ole semmoinen, että se on joku ylijumala tai jumalasta seuraava, vaan että täällähän kaikkia kutsutaan niin palvelemaan. Ja paavikin, tämä Francisco, niin sekin pesee erilaisten ihmisten jalkoja kiirastorstaille, että ei sitä mennä mihinkään isoihin temppeleihin ja viedä sille jotain uhrilahjoja millekään piispalle tai paaville. Tavallaan meillä on kuitenkin siinä mielessä vähän vastakohtainen. Miten sitten, jos alkaa aika ole loppupuolella, niin jos mä heitän viimeiseksi kysymyksen, että mikä olisi sellainen mystisyyteen vivahtava kristillinen toiminta tai toimitus tai hetki, johon voisitte tai haluaisitte olla kutsumassa ihmistä? Onko sellaista, mikä on teidän sydäntä lähellä ja joka ainakin liippaa sellaista mystisyyttä tai tietynlaista henkisyyttä? Mä mietin ehtoollista. Siinähän ollaan vahvasti niin kuin salaisuuden äärellä ja sen kohdalla myös aika avoimesti tunnustetaan, että me ei ehkä täysin ymmärretä, mitä Jumala siinä tekee, vaan joudutaan tavallaan luottamaan semmoiseen suureen salaisuuteen, mitä siinä tapahtuu. Kyllä, ehtoollinen on, Lauri, sanon tosi hyvin, että se on mysteeri, kuten myös toinenkin sakramentti. Se on pyhä toimitus, jossa Jumala on läsnä ja Jumalasta me emme voi kumminkaan kaikkea saada selville. Jumala on vähän niin kuin verhon takana, mutta siinä sakramentissa kumminkin Jumala on konkreettisesti läsnä siinä materiaalissa. Siis oli se sitten kaste, vesi, oli se sitten leipä tai viini. Mutta jos mä mietin jotain muuta, niin aiemmin Lauri toi esille nämä
hiljaisuuden retriitit tai se Jussi, niin kyllähän sekin varmaan tässä ajassa kaiken hälinän ja se, että puhelimet pirisee koko ajan ja WhatsApp-viestiä tuuttaa, niin kyllähän sekin varmaan semmoinen omalla tavallaan mystinen kokemus. Ja kyllähän meillä Telian seurakunnassakin on välillä ollut tämmöisiä ikoninmaalaamiskursseja, Joensuussakin oli, niin kuten sanottu, ikoni on ikkuna ikuisuuden puolelle, niin onhan siinäkin luterilaisella näkökulmalla, kun lähtee tuommoista ikonia tekemään, niin siinä on aikaa hiljentyä ja löytää, että mikä se ikkuna tässä oikein on. Sehän on ikonoklassismi ja on ortodoksisuudessakin oma oikein tämmöinen, voisiko sanoa tieteen alansa, niin kyllähän meillä on, ja myöskin jos miettii, niin pyhiinvaellukset on nostaneet suosiota. Suomessa. Kyllä, ja juurihan nyt kirkolliskokoushan päätti lähteä tukemaan tällaista pyhiinvaellushanketta. Oliko se nyt tämän piispa Henrikin, se lähti ihan Norjasta asti ja meneekö Venäjän puolelle. Tavallaan ne pyhiinvaelluksetkin voi olla tämmöisen vähän mystisempi siinä mielessä, että sekin, että mitä siellä mystisyydellä tarkoitan, sekin on niin laaja kirja, mutta onhan tommosia, joissa mennään vähän enemmän jännän äärelle. Kyllä. Ei välttämättä sanoteta kaikkea, vaan mennään kokemuksen puolelle. Joo, erinomaista. Seurasit Urbaani elämää -kanavaa ja Mun tie -sarjaa. Oikein mukavaa, että olit täällä meidän kanssamme. Jos tykkäsit tästä keskustelusta, niin laita peukkaa ylöspäin tuohon alapuolelle ja jaa myös videota, jos siltä tuntuu. Ja samalla tavalla, jos haluat osallistua keskusteluun tai laittaa kommenttia siitä, että mistä voisimme keskustella seuraavalla kerralla, niin siitä voi kommentti ruutuun laittaa omaa ajatusta. Nyt kiitän sinua. Kiitos. Rock and roll. Oli aikamoiset setit. Oli, joo.